Se maksoi 100 euroa, mulla ei ollut siihen rahaa. Ä, mutta me voidaan käyttää vähän taikuutta ehkä tähän. Mä tarvin kotona teidän apua kanssa. Tehdään niin, että mä ripottelen ilmaan taikasuolaa, mä otan näkymättömän tuksun ja laitan sen siihen kiinni. Nyt mä lasken kolmeen, ja sitten jos kaikki lausuu taikasanat, taikasanathan on tänään SDP24HX, okei? Okay mä äsken kolmeen, niin sitten otan B24, mä nykäsen tuosta taikatupsusta, mikä on näkymättömänä ilmassa, ja katsotaan, miten näille käy. Oot sä valmis kotona? Yes. Eli yksi, kaksi, kolme ja SDP 24H. Ja... Oh, se toimi! Wow! Hei, mä taputan teille. Joo. Oi vitsi, tää olikin hieno juttu.